Ja tere moro, hei! Tervetuloa tallin perukoille. Projekti on edennyt hyvin. Eka purasut kelekasta on saatu. Muutokset toimii tosi hienosti ja kelekka toimii tosi hienosti. Mutta vielä olisi loppuhuipennukset edessä ja arteet on paketissa. Let's get down to business. Ja sieltä ne paljastuu paketin salaisuudet. Näet ihan oikein öljysiiskarit. Ja tästä päivästä eteenpäin minä toimin täällä Suomessa öljyambassadöörinä, eli lähettiläänä. Ja on ihan pirun otettu tästä tilaisuudesta. Olen nimittäin vuosia testannut polkupyörässä, kelekassa öljysin tuotteita ja on ollut tosi vakuuttunut. Ja tästä päivästä eteenpäin on niin älyttömän siistiä, kun pääsee itse testaamaan ja toteamaan ne hyödyt. Ja seuraavaksi paljastellaan laatikon salaisuudet. Jääs täältä. Oi, irtopisteitä, tarroja. Joku hiskari. Eli kuutonen. Yes. Seuraavassa. Kunnon mega. Takapukiniskari. Melko jäsy. Makia. Keulaniskarit. Ja siinä olisi iskarit, mitä meillä nyt käytännössä tässä on. Meillä on keulaniskarit. Ne on 3/6 männällä olevat. Täällä on puristuspuolen säätö ja reboundisääjöt. Ja alustassa on molemmat mulla julmetuisella männillä oleva. Etupukissa on 4/6, takapukissa muistaakseni 50 männä peräti. Ja alustassa on myös reboundisääjöt. Ja mitä me tällä modilla eli muutoksella nyt haetaan? Me halutaan tällä lisää säijettävyyttä ja lisää herkkyyttä, koska tämähän on umpisen kelekka. Niin se on kelekka. Tässä oli oikeastaan tää video. Seuraavassa videossa aletaan sitten pukkelemaan näitä alle. Ei muuta kuin otahan kanavan seurantaan, niin kartalla missä mennään. Muun muassa näitten kanssa. Kiitos. Moro!